Jaa. Mitähän mä oon taas mennyt tilaamaan? Pysyskään tuo puhelin tuossa pystyssä. Joo, kaveri sanoo tuota niin, että 10 € se lähettää mulle paketti, mutta se ei kertonut mitä siellä on sisällä. Että tämä on vähän tämmönen mysteeripaketti oikein. Tuntuu niin kuin siellä olisi joku kortti sisällä ainakin. Miten mä saisin tää auki sille, että mä vahingossa räjäytä koko. Tässä tota vaan tämä aivan tästä pääjystä huehue siivu. Luotiin siihen, että se ei mulle mitään huonoa lähetä, mutta nythän se selviää. Eli mitäs tätä? Tuleekaan, jos mä vaan saan tämän. Jotakin siellä on, tiedä ei ainakaan. Joo. Joulukortti. Mikäs nyt on sää kiitti sää kuori? Nyt se tuli sieltä. Kortissa lukee, hyvää alkanutta vuotta 2016. Nufmanille tee. Henri ykköselle, kyllähän tuossa lukee, ei osaa sanoa kyllä. Lukeeko sinä vaan Henri vai? Mitä oikein? Juhlapöydän konvehti. Niin, nyt rupeaa vähän näkyyhänkin, että mitä täältä löytyy. Vieläkään ei olla itse tavara saa käsillä. Hyvä vaan, että on kunnolla pakattu. Käsiksi kaikkea. Mitäs ihme tavaraa? Muisti on täällä ainakin. Kauheasti kossu. Pitäkö se kuppa? Kyllähän se näkyy kuvaava. No. Muisti pitäisi riittää sitten. Tästä saa koulutustariin vähän. Lisää ramia rupeaa vääntämään. Siinä näyttää olevankin 4 identtistä ja toiset 4 identtistä settiä. Pitää kokeilla. Sitten. Onko tähän
72 pinnistä on jumalauta 264 megasta 72 pinnistä. Ja mulla on tällä hetkellä tuossa koneessa 32 megaa muistia, nyt siihen tulee 128. Kiitos, erittäin paljon. Sitten tämä on muuten hyvää teippiä, tämähän saa revittua auki. Tämä on joku läppärin kampa, olisikohan. Tämä on vaikea. 64M. Onkohan tää 64 megainen kampa johonkin Pentium 2 tasoiseen läppäri tai tämmöiseen. Tuossa mun Pena 2 läppäri, se on 128 megainen kampa. Tuostakin pitää katsoa, jos tulevaisuus tulee laite, sitä voisi vaikka tarvita. Otetaanpas prossupuolta sitten. Vieläkö se kuvaa. Mikä ihme? Pentium 3. Tiedä, että onko tämä Pentium 3, mutta mä uskoisin vahvasti, kun ainakin alkuperäisessä Xboxissa on samanlainen. Siniseksi on korea mennonkaan tämä ylikuumentunutta. 7011A662 KP450/128. Olisiko tämä 450 MHz Pentium 2? Sopisi ainakin kellotaivuen puolesta olehan, mutta tosiaankin tuommoisella kannalla. Sitten toista. Tämä on LGA-kantainen. Kaksiytiminen Celerone. Ihan käyttökelepoinen, koska kaksiytiminen 2,5 gigahertsinä. Sitten mitäs muuta? Oho. Mä en tuossa teipin läpi, että mitä nämä on. Katsotaas. AMD 386 DX/DXL-25. Saakohan sitä tekstistä selvä? Kuinka sä taustapuolella mitään? Ei mulle. Katsotaan tää toinen. 486 TX 486 DLC / E-40GA. Vähän pinniä vinossa, mutta pitää katsoa, saisiko näitä vähän
suorana. Siinä on nyt 4/8 ja 3/8. Sitten. Tähänkin vaan täältä löytyy. Prossua. Saa päivittää joka ikisen koneen, minkä mä ikään tunnen kehkään. Tuokin olisi 5 MHz parempi tuo 3/8 mitä tuo mun oma, mutta en tiedä tuo mikä mulla on, niin se on Sigma. Että se voisi olla aika ydy. Socket 478 se oli Celeroni 2.2 GHz. Mä tiedän kokemuksesta, että tällaisella Celeron piirillä ei tee mitään. Joo! Ja mikäs tämä 939 tai AM2 Sempron 1250 plussa. Tuo 1 vai 2 ytimiä? Tiedän, että on 2 ytimisiäkin Semproneita. 1 ytimi. Sitten lisää prossua. Tämmönen ihan pikkupiiri, mutta se kuule, että tietokone suorituskyvyn kuule ylivaihteelle, kun se vaan jaksaa tarkentaa. Tää prossukin on parempi kuin tää puhelin. Overdrive. DX20. DPR66. Tämä kans pitäisi olla. Se pitäisi olla yhtyä. Olisi muuten yksi hyvä emolevyykin tuolla. Sitten mitäs täällä vielä on? Onks tää nyt se mitä mä oon toi? 3/8 matikkaprossa. Tai voi olla 4/8, mutta uskoisin, että on 3/8, kun noin vähän pinni. Nää mut ei oo mitään halavaa, sen verran mä voin sanoa, että ihan tänäkin päivänä. Niin. Sitten se on Intelin 3/8 DX20
Sitten siinä on IV, nelonen. 85 vuoden rossu, mutta mulla on vielä vanhempi 386 kuin tämä. Se on vähän pinnää mennyt vinnä. Pitääpä noita suoristella tässä. Huvia viihteen vuoksi. Sitten mitäs täällä on muuta. Tää on justiin semmoista noin tavaraa, mistä minä tykkään tämmöstä vähän erikoisempaa. Mitäs porukka tästä sanoo? Tämmönen, mikäs tämä nyt oli? PGA Pingrid Array piiri, jos vielä osaa pitää oikein päin. 486SX prossu. No, se ei nyt halua tarkentaa. Se tämä on piirilevyllä, joka sitten on toisella piirilevyllä. Se sitten on itse pinnit. Tässä tuossa lukee 25 MHz, eli aika alakupää. Rossu, mutta kova vaihe sekin. Joo, pikku kirjekuoressahan oli kovasti tavaraa. Mä en varmuudella osaa sanoa, mutta mä veikkaan, että tämä pikkupirulainen on melkein paras, mitä tuossa paketissa on. Mä veikkaan, että se on 386 sen takia, kun siinä on 88 vuosi tuossa. Ja juu, pitää tutkia. Että mitä näillä saisi aikaiseksi.